Ainakin No niin, moro. se on parasta, kun ne ei maksa. Joo. Niinpä. Se on kaikkein parasta, kun ne ei maksa. Jos ne Oma kamera. Lähettäminen maksaa, mutta se on saman verran kuin viestittäminen. Mun mielestä. Ei minusta. Ei oo. Mun mielestä kaikki lähettäminen. No. Niin, moro. Niin, jos ihmettelette missä on, niin te näitte tämän tässä tuolla, kun rakennettiin taloa, niin tämän, niin tipahin tänne. Yllättävästi tätä pitää nyt kääntää. Tuon pitää katsoa. Keskellä. Nyt se on keskellä. Mutta näin. Nyt se on keskellä. Niin rupesin tekemään tietä pois. Ja täällä menee näyttävästi näköihin hyvin. Joo, pitäis löytää vähän sieniä. Sieniä. Sitten mä koitan vielä kotonakin. Pitää kasvattaa jättisieniä. Niin, sitten mä voisin vähän selittää, että kun mä oon kaverilla pelaamassa. Nyt meni huonosti, kuule. Joo. Hyvä. No, niin mä oon kaverilla pelaamassa, niin koitan päästä vielä kotonakin tietsikalle huijaamalla. Niin sitten teen lisää lisävideon. Joo, kato. Mutta tässä mä lopetan kohta. Vaikka jo. Täällä oli kuollut Tai no. zombi. Näki vaan zombili. Niin. No, sanokaa jos ette tykkää, että kun mä nyt hidastelen puhumisessa. Missähän mä oon menossa? Niin, koitan kotonakin päästä vielä tietokoneelle, niin sitten tekisin lisää videoita. Akku on aika vähissä. Niin mä en tee tästä hirveän pitkää. 6 minuuttia voisi riittää. No ei riitä läheskään. Oi, anteeksi katsojat. Ettekä ei kuullu. Toivon, että et. Se oli niin kuulu tältä pelistä tuolla maan päällä sika. Se huijasko se röyhtäs? Vai vitsi. Jäin kiinni röyhtäisestä. Anteeksi katsojat. Älkää hirttäkö minua. Emme tietenkään. Olemme niin homoja. En ole homoja. Me emme ole homoja. Ette olekaan. Me emme ole homoja. Ei ollakaan. Niin, me ollaan homoja. Ei ollakaan. Tässä kestää näköjään aika kauan. Jos niin ette tykkää siitä, että mä unohan skipata nämä tylsät kohdat, niin kommentoikaa. Nyt mä no niin, täällä taas. Mä näytän teillekin. Täältä mä nyt kaivoin tien ulos. Kun mä tuun kaivoksesta, mä menen tuosta takaisin kotiin. Ja kotona mä teen varmaan hypyn kaivokseen. Tai sitten mä menen tuolta. Älkää sanoko nössöks. Sanokaa sitten. Sanokaa sitä nössöks. Mutta en tiedä miksi. Mulla ei ole ruokaa, kattokaa, niin sitten mä joudun pitää. No älkää kattokaa. No, joudun pitää rauhallisella, kun ei ole ruokaa nyt, mutta älkää niin, että sen takia niin sanoko huonoksi. Koska siinä ei ole mitään järkeä. Niin. Kun on kumminkin kauan tehnyt tätä ja haaveillut. Sitten kun keksi tämän. Munkin pitäisi kohta tehdä videota, mutta oli niin akku lopussa, että ei pystynyt tehdä. Se oli iso ongelma, että aikuisena vasta niin, tai no kestäisi, että pitää saada sitä vaikka kuinka kauan rahaa, että saa tehdä videoita. Sitten keksi, että puhelimella.
Niin hyvä kekka eikä ollut kihannes. Aivan paras. Kun saa tehtyä videoita vaikka vauvana. Jos vauva sais. Ja kun vauvat sais puhelimia, mutta kun ei saa. Mulla on kiveä 48, kun kävin siellä kaivamassa. Sitten tosiaan niin mä haluan, että te kommentoitte grafiikasta. Ja mullekin kommentoisitte, niin mäkin olisin iloinen. Joo. Niin kattokaa, kun meitä oikeasti kiinnostaa, ettei tajua miten kiinnostaa, niin Kyllä ne Mika tajuaa. Ei ne mitään huonoja katsojia ole. no kyllä ne varmaan sitä tajuaa. No kyllä ne tajuaakin. Ei ne oo mitään. Kumminkin on niin tosi kiinnostavaa niin tietää, mitä te pidätte näistä videoista. Mä en oikein tiedä, mitä mä tekisin. Suunnitellaan vähän farmipaikkaa. Sika siellä pelissä.